Assalamu alaikum, rakkaat muslimit, veljet ja siskot. Nykyään maailmassa näemme, kuinka yhä useammat muslimit pyrkivät hankkimaan maallista koulutusta ja saavuttamaan arvostettuja ammatteja, kuten lääkärit, insinöörit ja oppineet eri aloilla. Vaikka nämä ponnistelut ovatkin kunnioitettavia ja hyödyllisiä, emme saa unohtaa islamilaisen koulutuksen merkitystä, koska se, mitä me tarvitaan muslimeina. Maallinen koulutus voi antaa meille taitoja ja tietoja, jotka hyödyttävät meitä tässä elämässä, mutta islamilainen koulutus on avain menestykseemme tuonpuoleisessa eli toisessa elämässä. Se tarjoaa syvemmän ymmärryksen elämämme tarkoitukseen, auttaa erottamaan oikein väärästä ja opastaa meitä lähestymään, koska se on meidän moraalikompassi, islami on meidän moraalikompassi. Meidän pitää tehdä hyviä teoksia Allahin käskyjen mukaan. Meidän tulee muistaa, että muslimina päämäärämme ei ole vain menestyä tässä väliaikaisessa maailmassa, vaan meidän pitää saavuttaa menestystä ihan kaikisille tuonpuoleisille asioille. Vaikka maalliset saavutukset voivat tuoda meille tunnusta ja ihailuja ja ylipäätään sen kunnioitusta yhteiskunnassa, todellinen suosio löytyy islamin tuntemuksesta ja sen käytännön soveltamisesta Allahin silmissä. Islamilainen koulutus antaa meille välineet navigoida tämän maailman haasteissa säilyttäen samalla uskomme. Se opettaa moraalin merkityksen, empatian ja myötätunnon roolin sekä ohjaa meitä kohti oikeudenmukaista ja hurskasta elämää. Älkäämme aliarvioiko islamilaisen koulutuksen arvoa, sillä se muodostaa perustan hengelliselle kasvullemme ja menestyksellemme asettamalla. Islamilainen oppimisen etusijalle varmistamme, että olemme tasapainoisia yksilöitä sekä tässä elämässä että tuonpuoleisessa eli toisessa elämässä. Pyrkikäämme siis hakemaan tietoja Koranista, sunnahista ja viisaiden ihmisten opetuksista. Omistautuakkaamme islamilaiseen opin tutkimiseen ja sen soveltamiseen ja selvittämiseen päivittäisessä elämässämme aikamme. Älkäämme unohtako, että todellinen menestys löytyy Allahin miellyttämisestä ja hänen hyväksymisestään. Rukoillamme, että Allah antaisi meille viisautta ja päättäväisyyttä asettaa islamilainen koulutus etusijalla elämässämme ja palkitsisi ponnistelumme menestyksellä tässä elämässä ja toisessa elämässä, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين